Ei tänne, ihan tänne päin. Oh shit! Police car! Missä? Missä? Tänne takas. Täällä on kyllä äijää. Kiitos. Ei näe. Tässä on asemalla. On vähän huono paikka tästä oikein. Ja kumma ja poliisi taas. Ootteko te sotteja näin? Ei mä ei näe ketään. Joo. Mä lähden sitä. Varmaan pakko. Ota tänne taloon. Mihin talo? Näin. Tää on joku tällainen vitun toimistokerrostalo. Kyllä tuo pitäis näyttää. Onko siinä minkälainen merkki? Näetkö sä yhtään mihin suuntaan ne lähti menemään? No, tässä kellot soi koko ajan. Mä en kuule niitä kelloja. Onko niitä kuulemma? Onko siellä 3 poliisia? No ainakin. Mä saan aika monta niistä täällä. Ja sä tapoit. Yksi on ainakin elossa vielä. Okei, nyt mä kuulen. Mä ainakin 4 tapoin, että... Vittu se pieni rampo, vittu ilman ketjeriä. Tää P. No niin helppoa. Okei, mä oon tässä vielä nyppylällä nyt. Joo. Tää meni maihin, X. Kuinka kaukainen joka oli? Onko sieltä on vihreä talo ennen vai jälkeen? Vihreä kattos. Mä oon tässä Zombi tuli hakkaa mun paljon, tässä on vittu kyti. Siis mä oon tässä ihan missä mä kaadan ne puut, niin siinä niinku sen harmaan aidan takana. Ei, nyt on vihreä kattos talon jossain. Joo. Jossain täällä. Mä en kyllä viekään. Kuuluu laulaa. Oliko sun tahti? Tuo ja Champa juoksi. Mä näen sun. Vittu, pysynyt hengissä vielä vähän aikaa. Joo. Ei mulla tällä mitään hätää. Mutta loppuu vaan kuudi. Ei vittu se osui! Fuck! Good run. GG win.